Hei, tässä on toinen albumi. Ja tää on tehty aika yksinkertaisesti. Tässä on vaan tämmönen juuttinaru. Ja se on kiinni. Ja mä oon ommeltu nää sivut tähän, elikkä täällä on keskikohta näytän, eli tässä on kannet. Nämä kaikki reunat on ommeltu. Tähän on tehty tämmönen iso perhonen. Tähän lehdestä. Tässä on täki. Täältä näkee, että nämä on kaikki ommeltu. Täällä on toisella puolella täki. Ja tässä on aika paljon sitä käytetty tilaa. Tänne on painettu sudenkorentoja. Taas ne on kaikki ommeltu ja painettu. Täällä on sudenkorentoja. Täällä näkee, että ne on ommeltu. Tässä on taivutettu tää sivu. Saatu siihen tämmönen banneri. Ja ommeltu. Tässä on kutäki. Tähän on laitettu kirjansivua. Nämä on tosiaan kaikki käyty nyt sitten koneella läpi. Tänne on painettu. Ja sitten on tehty tällainen banneri kirjansivusta. Ja sitten on laitettu tätä samaa lankaa, mitä on. Niin tähän tämä ympärys. Tähän voi laittaa tänne taakse. Samaten tässä on tehty. Tähän on laitettu ihan tällaista ruutupaperia. Tähän on tehty tämmöinen kahvisuodatin pussi. Ja sitten täällä on kanssa, tää on ommeltu ympärinsä nämä reunat. Ja pieni hetki. Tähän on tehty taas perhosbanneri. Ja ompeleet menee täällä ympäri. Tässä on tehty tämmönen täki. Niin ommeltu. Sitten tässä oli ihana. Mä oon ihania värejä. Niin laitoin tähän tän. Ja täällä on, näkyy, tuossa näkyy kameraa. Ja tähän on sitten laitettu juuttikangasta paperia. Ja sitten tässä on tuo teepussi taas kerran. Ja tänne on laitettu sitten tämmönen pieni tasku. Ja siinä on sudenkorento tuohon painettu. Ja on meiltä nää. Tähän on jo laitettu paperi. Tässä on ihan sydän vaan laitettu tähän. Ja tässä on sitten toinen puoli tuosta kamerasta. Täällä on ihanat tällaiset villasukat. Ruutupaperia. Ja taas suodatin. Ja tässä on tämmönen täkilehti. Ja on meiltä nuo reunat. Täällä on paperia ja tässä on tämmönen Kustaa toinen Adolttu 1616, eli siinä on semmoinen joku suuren ihmisen joku lausahdus siinä. Täällä on ommeltu sudenkorento. Tässä on ihana tämmöinen vanha-aikainen kuva, semmoinen auto, halusin sen siihen. Ja tässä on tunnelma, tässä on kaunis kuva tämmöinen. Tosi ihana, ja tuohon laitettu paperisuikalle. Tässä on tämmönen tasku. Ja täällä on täki, joka on nääkin ommeltu reunat. Ja täällä on kirjan sivu. Ja pieni täki. Ja tässä on taas teepusseista tehty pieni täki. Ja sitten tässä on tosiaan taskuna on tuo
teepussi, siihen on painettu. Täällä on sivua juuttikangasta. Voisi laittaa näin. Ja täällä on ommel. Tuossa on taas tämmönen sydän. Tää on klossattu tuo keskus. Ja tässä on taas tää paperi sattu hyvin, kun tää on vähän semmoista kankaanomasta. Samalla näissä on semmonen niinku kangaspinta, ja se on niinku vähän niinku puuvilla kangasta. Ja tässä on tämmönen koriste tuossa. Ja sit tää on vielä tehty, tässä on tasku tässä. Ja tää on tehty semmoista kuin bioback, eli biopusseista, niin tää on semmoista aika napakkaa, niin tässä on ihan kivan kannen. Ja tää on tosiaan niin, tää keskikohta, ja tää on ommeltu tähän, nämä kaikki kirjan sivut, että ne on niinku siinä ompelemalla kiinni, ja sitten tuossa vähän näkyykin sitä, että ommeltu. Eli tällainen on syntynyt. Kiitoksia. Hei!